Terve taas, täällä Ville294. Tässä on varoitusvideo. Seuraavan Binding of Isaac-videon jälkeen en tiedä vielä mitä kuvaisin. Joten jättäkää viesti kommentteihin, mitä minä pelaisin vaikka tietokoneella. Esimerkiksi Happy Wheelsia lisää. Heroes 3, Microvoltsia, Limpon demoa, Impossible Creaturesia, Opposing Force, Half-Life, Clash of 99, Binding of Isaacia vielä lisää, nettipelejä, sumo-peliä, Sumotori Dreamsia siis, tai Heroes Chronicles, joka ei toimi. Siis jotain näistä vaikka. Tai sitten ihan mikä tahansa random nettipeli. Mutta se olisi sitten siinä ja eipä tässä muuta. Ja mä menen valmiiksi, kohta mä teen sen toisen Binding of Isaac videon ja moikka!